Remo täällä ja täällä lukee, että 2 tuntia sitten asennettu beta 18, joten lähdetään testaamaan sitä. Tää näyttää näin ensialkuun, niin mikä se sana on suomeksi? Tosi bleak. Mitään sanomaton tää intro tässä. Ihan valkoinen tausta, ei mitään ihmeellistä. Tähän mä vielä ehdin, eli tähän kielivalikkoon, niin tämähän on ihan sama. Mitä kummaa. Onks täällä sama taustamusiikki taas? Jahas. Mhm. Ei kyllä, täältä joku soundtrack löytyy, elikkäs. No huhhuh, NHL18 teema, älä nyt sano, että tää on se sama. No on, okei. Okay. No tää fontti, millä nyt tullaan ensi vuosi vetelemään, niin no se on ihan ok. Parempi kuin viime vuonna. Okei, okay. No tää päävalikko on ihan jees. Ei siinä mitään. Ja täällä on siis nämä 3 vaihtoehtoa. ESA, online-ottelu ja sitten tämmöttiin. Joten näin lähtökohtaisesti, no ESAssa nyt on tietysti varmaan kaikennäköistä kustomointia, mutta muuten niin, kun ei ole huttia, niin tää sinänsä tuntuu lähtökohtaisesti vähän suppeammalta kuin viime vuonna tää beta, mutta katsotaas nyt. Avaa legendoja, areenoita ja muita kohteita. Okei, elikäs. Tänne laitetaan nää värikkäät taustat, niinku kun tää olisi suoraan jostain sarjakuvasta tai jostain grafiikkanovellista tää ikään kuin tää layout täällä. Näytösottelu onlineissa. No, elikkä siis ihan näin tiedoksi, mähän en ole kovin hyvin seurannut näitä NHL18 uutisia. Mä ajattelin, että mä olisin mennyt tekemään sitä semmosen infovideon, mutta semmoista nyt ei sitten tapahtunut, joten sinänsä mä oon vähän pihalla tässä kohtaa, että hehe, lukittu. No joukkueella nyt ei sinänsä ole väliä, painetaan 4 kertaa, eli sieltä tulee Rangers, selvä. Tosta painetaan Optionsista, että valmis, jahas. Maalirajat ja erät, tästä tulee, muistuu toi Free for All noista NHL 2005 ja niistä vanhoista PS2-näreistä sitä 2005 eteenpäin, kun täällä on erät ja maaliraja. Se on niinku se kello ja sitten se maaliraja, kun mitä siinä osaa ja valita silloin. Kyllä te muistatte. Okei, kiva, että saa valita tämmöstä, mutta tää tuntuu vähän hämärältä silleen sinällänsä, että ite luo sen oman peliistunnon. Eiks niitä peliistuntoja voi etsiä mitenkään? Vai menikö se silleen, että jos tää etsii tätä riittävän kauan, mitä ihmettä? No mistäs tästä nyt pitäis mukaan valita? Mitä, onks nää kokonaisuuksia? Oikeesti, Stamkos 91? Tää oli tää ainoa juttu, mitä mä silleen halusin näiltä tietyiltä osin, että ne vähän alentas noita kokonaisuuksia, niin kyllähän ne tosta näyttäisi olevan silleen tehnyt, elikkä tulee itsellä paljon laskettavaa sitten, jotenka katsotaas mitä tässä oikein on kyse, elikkä mun ensimmäinen NHL Trigis-ottelu ikinä, ja katsotaan nouseeko innostus tästä. Joo, esittelee kaikki. 3 hyökkääjää just jo. Tuolla on vähän parempi rosteri tuolla. Tampa on varmaan aika hyvä tässä NHL Trigisissä, kun siellä on tommonen kärki. Okei, tää areena on kyllä ihan... On tää vähän nopeampaa ja nää taklaukset on kyllä aivan hirvittäviä. Tästä muistuu mieleen, kun toi jää on tän värinen, niin... Mulla on nyt pakko sanoa NHL 14. Se NHL94-moodi. Mikä... Mikä oli farssi. Meh. Joo, aika jänskät grafiikat on. 5 maalia tehnyt. Ai, ei oo aloitustakaan, ok. Joo, eka maali NHL 18. Tai no siis betas, whatever. Mitä? Joo, tee oma maali, kyllä. Ai nyt se on yhtäkkiä 1-2, mitä ihmettä. Pukittaako tuo tulostaulu vai kuvittelenko vaan, vai sit mä vaan osaan näitä sääntöjä tässä. Miksi tuolla on sininen korostus tuolla kiekolla, mitä ihmettä. Hei, missä ne hullut kikat on, mistä mä oon kuullut? En mä sit tiedä, miten niitä tehdään tai mitään. Tolppa. Ja siis, tämähän on hauska, että tää voi jatkuu kai ikuisuuden, vai mitä? Ja sitä setumaale.
Okei, okay, mun mielestä tuo on kyllä vanha kikka. Mites nää menee näin helposti? Ai multa lähtenyt maali pois. Häh? Ei tää nyt paljon nopeampaa, kun se NH14... se mikä se nyt olikaan, niin oli kyllä nopeampaa. Mun pitäis varmaan lukea säännöt, koska mä en osaa niitä. Tää on 2 minuutin eri. Jotenkin tuntuu vähän pitemmältä vaan. Mitä joskus. Tässä on muuten NHL-12 maalivahdetta. Onkohan se vaan tässä NHL-3issä nää NHL-12 maalivahdet, jotka poukkoilee sinne tänne. Sukkarilla. Samat veivit toimii kuin 17. Mikä? Mikä oli tuo? Okei, tässä on tää defensive skill stick, joka on aivan brutaali ilmeisesti. Ai se saa rankkarin tästä. Sekunti jäljellä. Pitääkö me olla maalissa täällä? Mitä? Eikö tässä ole tota konemaalivahti? Siis tässä nimenomaan on. Sitten sitä vaan miettimään, että onko tää sama kuin online, perus online, ja tässä on vaan leaderboardit. Toivottavasti ne on jotenkin järkevät leaderboardit, sanon vaan vaan. Ei se nyt jostain syystä löydä matsia tuolta. Onko täällä EAS olisi jotain uutta kenties? Joe Kuznetsov. Miksi se on aina Joe, toi eka nimi? Okei, okay, no vähän parempi ainakin. Tää selostussuodatin. Tunnustaan. Hammassuojat. Oliko nää viime vuonna? En usko. Aika samalta näyttää. Ei ASHL. Pakkina varmaan löytää helpommin pelin kuitenkin. Niin, tai no löytäis, jos se kello olisi 3.19 yöllä. Okei. Okay. Tässä tämän esat sitten johonkin muuhun hetkeen. Mä en olisi ennakko tilannut vielä tätä peliä. Ai tää on myös online-ottelun valitsemistila. Elikkä tässä valitaan joukkue jo ennen kuin lähdetään hakemaan matsia. Sanoisin, että on ihan ok. Höntsä. 3v3 EAS. Latausprosentti tuolla. Kiva nähdä se, koska se antaa niinku jotain konkreettista informaatiota siitä, että kauan kestää ennen kuin tullaan siihen valikkoon. Onks tää niinku oikeesti... Aa, joo joo. Nyt mä ymmärränkin. Tän takia tää on huono juttu. Sieltä tulee muuten Elemi 26 vastaan. Mitä heidät? Mikä tää bitrate on? Mut mä vähän luulen, että ei ele mikään vähän aikaa pelannut NRiä, kun se on siellä Fifan puolella ollut, mutta en oo kuulkaas minäkään yhtään. Kato nyt tätä. Kato nyt. Odotetaan kaikkien käyttäjien jatkamista. Ihan kun toi boksi ei olisi alun perin ollut ton kokoinen niinku tarkoitettu noin pitkälle tekstille, mutta koska suomen kieli. Joo. Elikkä se, että se on aika huono puoli siinä. Tulee varmaan aika moni kuittailemaan noista online-matseista, kun sieltä tulee vaan yhtäkkiä All Stars-joukkue vastaan onlineissa. Joo, kyllä se Elemi on ihan jäässä, niin kuin minäkin. Niin, ei täällä ketään muita pelaa tähän aikaan. Menekö lätyt läpi? No menee, oi. Lätyt ainakin menee huomattavasti helpommin läpi kuin viime vuonna. Mikä tuo on? Mikä on tuo bookchoppi? Onko tässä bookchopit poissa, kun tässä on vaan tämmönen defensive skillstikki? Maalitili avataan kyllä kaunokaisella. Oi, uudet pelaajakuvat. Aika pieni pää oli Davisillä tuossa kuvassa. Vitsi, kun ei oo menuja tässä. Ei pääse kattoo statsia vielä. Ainoa asia ylivoimaisesti se juttu, mikä mua kiinnostaa eniten NHL-18. Uudet kokonaisuudet. Kokonaisuuksia on alennettu. Farsi. Rinne. Mikä farsi tuo on? Mutta kyllä tuosta animaatiosta huomas, miten tuo kiekko vaan pysähtyi tuohon maaliviivalle, että on vieläkin NHL-18 ja EA on vieläkin pelissä. Sehän on vaan pelkkä meemi nykyään. Totta kai me tiedetään, että mitä tapahtuu, mutta... Ei kai tuo takaisin. Taas.
kaikkien näiden vuosien jälkeen. Täällä harrastetaan Extreme Exploittausta heti ekana päivänä. Tähän mennessä aina kun mä oon ottanut Defensive Skillstickin käyttöön, niin elimi saa 1000 täällä maalipaikan saman tien. Tää Defensive Skillstick, niin no en voi sanoa, kun en oo oikein masteroinut sitä vielä, mutta näin ensikäytön perusteella, niin farssi. Pienemmät numerot tässä taas. Pitää vähän tiirustaa näyttöä, että näkee. Kyllä tää vähän nopeammalta kuin NHL 17 tuntuu. Ei siinä mitään. Vähän nopeammalta, koska mä pelasin just ihan vaan vertailun vuoksi niin yhden NHL 17 pelin. Just ennen, oi, Dubnik pomputtaa. Just ennen kuin avasin tän betan ekaa kertaa. Oho! Mä näin sen, mutta kun ei. Siltikään. Nää animaatiot näyttää jotenkin niinku suoraan sitä NHL-kasista tälle Defensive Skillstickille ihan oikeesti. Anteeksi, mieli nousee useita EANR-meemoja tällä hetkellä. Tässä kiekko haltuu. Eikö se ottaa kiekko haltuu, jos mulla on Defensive Skillstick pohjassa? Eikö? Missä meidän puckchopit on? Onko puckchopit gone? Nähän reboundit pomppii ihan eri tavalla. Aivan eri tavalla. Se on niinku yksi juttu noissa mekaniikoissa, mikä nyt huomaa tässä. Tää on siis nää kaksi maalia, mitä tässä pelissä on ollut, niin ne on aika kaukana siitä niistä hienoista kikoista, mitä niistä traileriksi nähtiin. Se voi kyllä sanoa. NHL 18 beta. Sokeraava ensikokemus. Tulikin pelkkiä paskamaaleja. Jälleen. Historia toistaa itseään. Okay. No, periaatteessa niinku online-asetuksessa, niin ne on vaan niinku yhtä slideria pistänyt ylöspäin kaikille nopeuksille. En mä näe siinä muuta. Okei. Okay. Uusi asia spotted. Uudet pelikatkoanimaatiot. Vitsi, tää on kyllä. This game broke new ground. Oi, ensimmäinen maali. Ei ollut PM. Uskomatonta. Oliko se AV-maali vielä? Mua vähän ärsyttää, että tosta ei saa niin hyvin selvää enää tosta PSNS, vastustajan PSNS:stä tossa. Koska se on hyvin tärkeää nähdä se. Niin, tai sitten toinen vaihtoehto on se, että mä en ole nyt sokeutunut tässä. Mikä on tuo kikkaus? Nähty. Kyllä voi Dubnikille sanoa tossa, että voin poistua, minut on nähty. Oi että, nyt tuli kyllä Jerry niin legendaarisella tasolla, että huhhuh. Se oli jopa melkein niin huono, että voisi sanoa, että olen palannut ruotuun tai jotain. Toimiiko one-timerit? Ei tietoa toistaiseksi. Muistakaa, miten hyvä tää jätkä on joskus ollut. Tää on voittanut niinku kaikki. Tää jätkä on voittanut ihan kaikki. Hansu Linhon dominoinnin. Ja mä hävisin Hansulle 7-0 ihan niinku melkein äskettäin. Kivasti nuo pakit tulee niinku alivoimallakin tuolta taustalta tolleen nousee hyökkäykseen mukaan. Oi, mikä... Arvaatteko mikä meren eläväinen sieltä tulikaan? Vitsi, nää syötöt on kyllä nopeita, jos näitä jaksaa ladata vaan. Jälleen, uusi pelikatkoanimaatio. Aie. Jou. Oliko se taas alivoimamaa? Oho, sieltä tullaan taas. Tää siis rebound-fysiikat. Mitä tapahtuu? Niin, mutta tämähän on vaan beta, eiks niin? Siinä oli puckchoppi. Miten se teki? Mikä tuo vihreä viiva oli tuossa?
miksi Doc Emrick sanoi, että game is over 2 kertaa putkeen? Katsokaa, miten näitä pelejä tullaan myös ensi vuonna voittamaan. Hävisin hyökkäysalan ajan 10-4 ja voitin. YV1/7, joo. YVtä oli kyllä sen verran, että aikamoinen taisteluvoitto. Ok, mutta kommentteja ihan noista, mitä mä huomasin, siis vaan yhden pelin perusteella, että mitä nyt on tässä pieniä pikkusilauksia tullut. Siis jälleen kerran niin kuin yleisesti tuntuu vähän sulavammalta toi peli. Se niin kuin muutos on niin kuin pelin yleisulkoasussa. Niin kuin ihan täsmälleen sama kuin se oli, kun tultiin 16-17. Se parani just täsmälleen yhtä paljon. Elikkä sen, että ei sitä huomaa, jos tätä peliä ei pelaa paljon, niin sitä ei huomaa yhtään. Mutta jos on joskus pelannut pitkiä pätkiä kunnolla mitä tahansa näistä 16-17, niin kyllä mä sanoisin, että se on ihan täsmälleen yhtä merkittävä se parannus ihan vaan niin kuin pelin ulkoasussa ja siinä, miten sulavaa se on, miten sulavalta se tuntuu pelata. Mutta pieniä juttuja sitten tuli tossa kertoiltua ihan pelinkin lomassa. Mutta katsotaan, miten tästä jatketaan etenemään. Tää oli vaan tämmönen lyhyt tutustumisvideo, minkä mä oon tehnyt NHL 16 ja 17 betan osalta, niin tehdään se myös tänäkin vuonna. Elikkä tää nyt oli vähän tämmönen obligatory video, niin sanotusti. You know what I mean. Että semmoista. Kimi täältä erää ja kivakin uploadata joskus. Elikkä mitä mä oon tehnyt tässä viime aikoina. Koska ei oo videoita tullut, no en oo pelannut, niin ei vaan sitä kautta tullut tehtyä videoitakaan. NRistä nimenomaan. Oon kyllä jotain muuta pelannut kyllä, mutta ei sitä sen enempää. Että kesäkuun olin töissä, heinäkuun olin lomalla, elokuussa menin takas töihin. Mutta se oli siis, mitä tässä nyt on ollut viime aikoina. Se oli siinä, heippa, eipä siinä sen enempää. Ai niin, tässä on yksi betakoodi vielä.